Niin, hyvää iltapäivää, hyvät kuulijat. Tässä esittäytyy Suomalainen Naisliitto ja Suomalaisen Naisliiton Minna Lehti, mutta myös Naisliiton kattava hanke Naisten ääni, josta kohta lisää. Tässä on haastateltavani Raili Ilola Suomalaisesta Naisliitosta. Minä olen Kirsi Sand ja toimitan Minna Lehteä. Suomalainen Naisliitto on perustettu 1907 ja se edistää tasa-arvoa, yhdenvertaisuutta ja aktivoi naisia yhteiskunnalliseen toimintaan. Esikuvana on tällä liitolla ollut alusta lähtien Minna Kant, jonka nimen mukaisesti myös tämä jäsenlehti on saanut nimensä. Paljon muitakin vaikuttajanaisia on ollut naisliikkeen historiassa ja myös Naisliitossa. Se, miksi tänään istumme tässä, on verkkoon Naisliiton ylläpitämä ja perustama Naisten ääni -tietokanta ja verkkojulkaisu. Ja Raili Ilola, sinä olet toimittanut tätä Naisten ääni -verkkojulkaisua jo useamman vuoden. Voitko kertoa, mikä se Naisten ääni sitten on? No niin, hyvää päivää kaikille. Naisten ääni on verkkojulkaisu ja siellä on pienoiselämänkertoja suomalaisista naisista. Ja tällä hetkellä on kasassa 1095 pienoiselämäkertaa. Ja Naisten ääni on Suomalaisen Naisliiton lahja 100-vuotiaalle Suomelle. Sen on suunnitellut ja ideoinut historioitsija Maritta Pauls, ja se alkoi toimia 2015, ja sitten 2017 siellä oli jo sitten aika kiva kasa niitä pienoiselämän kertoja koossa. Tuo Naisten ääni, sehän on hyvin kuvaava. Eli tässä nousivat nyt suomalaisten naisten elämäntarinat. On sanottu, että naisten elämää ja tekemisiä on kirjattu yhteiseen muistiin ällistyttävän niukasti. Mutta naisten vaikutus suomalaiseen yhteiskuntaan ja kulttuuriin on suuri, mutta sitä tunnetaan liian vähän. Minkälaisia elämäntarinoita tässä Naisten äänessä on? Voitko jotenkin luokitella niitä? No, sillä verkkojulkaisussa on sellaisia laatikoita, joissa on eri kategorioihin sijoitettuja pienoiselämän kertoja. Ja siellä on muun muassa hyvin paljon sodan kokeneita naisia, joko Karjalan kannakselta tai Laatokan Karjalasta, evakkoon lähtiöitä, Lapin sodasta esimerkiksi lähteneet evakkoon Pohjois-Pohjanmaalle tai sitten Ruotsiin. Että sota on ollut yksi aika tärkeä tekijä suomalaisen naisen elämässä. No, sitten siellä on myöskin pienoiselämäkertoja jaettu kategoriaan äidit ja mummot, siis ihan tavalliset suomalaiset naiset, jotka ovat jostain syystä sitten kirjoittajaa kiinnostaneet, ja heidän tarinoitaan sinne on myöskin aika paljon kirjoitettu. Sitten on muutamia tai aika paljon henkilöitä, jotka ovat kuuluisia naisasian yleensä ajajia. Ja sitten siellä on myöskin tällaisia naisia, jotka ovat ensimmäisenä olleet jollakin alalla. Ne ovat kiehtovia, aivan ihania, että joskus pitää jonkun olla ensimmäinen. Ja yleensä tämä henkilö jää sitten historian muistiin. Ja miksi Naisten ääni alun perin on ideoitu, on se, että Suomen historia on miesten kirjoittamaa. Ja se kertoo paljon voittajista,
sankareista, sodista, mitä on tapahtunut, mutta se kertoo hyvin vähän henkilöistä, jotka ovat olleet mukana siinä, siellä sodan jaloissa. Miten he ovat kokeneet sen, vaikka sen muuton sieltä Laatokan Karjalasta, Karjalan kannakselta, 2 kertaa joutuivat lähtemään. Ja sitten päätyivät olosuhteisiin, jotka eivät sitten olleetkaan niin kivat. Niin tällaiset tarinat, näitä ette löydä yleisistä historian kirjoista. Ne eivät ole olleet kiinnostavia, mutta naisten äänessä näitä tarinoita löytyy. Ihan tavallisista suomalaisista naisista. Ja sitten meillä on yksi erikoisuus. Meillä on Raahessa henkilö, joka on kirjoittanut raahelaisista naisista yli 100 tarinaa. 109 raahelaista on meidän sivustolla valokuvineen, faktoineen. Se on aika kiva. Vai mitä mieltä olet? Hieno saavutus kyllä. Ja että löytyykin niin paljon tarinoita. Raahe ei ole kovin iso paikkakunta, mutta totta kai siellä on elämänkohtaloita, jotka ovat ansainneet tulla kirjatuksi. Voisitko sanoa jonkun esimerkin tällaisista naisista, joka on ollut ensimmäinen alallaan, josta on, muistuuko mieleen? No mulla on vähän lunttilappua täällä. Mä olen itse kirjoittanut 53 pienoiselämäkertaa, olen ollut ahkera. Hienoa. Ja minulla on yksi tämmöinen henkilö, josta mä hyvin useasti kerron. Hän on poikkeus. Ja pankin johtajat ovat, niin kuin varmasti tiedätte alusta pitäen, niin ovat olleet miehiä. Mutta se ensimmäinen pankinjohtaja ei tullut Turusta, ei Tampereelta eikä Helsingistä, vaan niin pieneltä paikkakunnalta kuin Kemijärvi. Ja nyt puhumme 1900-luvun alkupuolista. Ja silloin siellä Kemijärven seudulla Itä-Lapissa ja Lapissa yleensäkin niin metsiä hakattiin hyvin paljon. Ja sitten isännät myivät näitä metsiä ja sitten oli uitto, joten siellä liikkui iso raha. Ja sinne Kemijärvelle oli pakko perustaa sitten pankki. Täytyi jonkun sitä rahaliikennettä hoitaa. Niin kas kummaa, kemijärveläiset isännät löysivät naisen johtamaan, suunnittelemaan tätä pankkia. Ja Esteri Heikinheimo oli tämän naisen nimi. Hän ei ollut päivääkään käynyt koulua. Tällaista virallista koulua, kansakoulua ei edes ollut Kemijärvellä siihen aikaan. Saatipa, että olisi ollut jotain muuta koulua. Mutta Esteri oli, hänen isänsä oli pappi ja perheessä päätettiin, että lapset koulutetaan niin pitkälle kuin suinkin ja omin avuin. Ja niin, Esteri oli tietysti aika, sanoisinko, ahkera. Hän oli poikkeuksellisen älykäs ja pankissahan pitää osata laskea yhtä sun toista. Ja tämä ensimmäinen pankki perustettiin 1905 sinne Kemijärvelle. Suomi ei edes ollut itsenäinen. Ja jos haluatte tietää, että koska seuraavat naispankin johtajat Suomessa tulivat, niin ne olivat 70-luvulla. Joten Esteri oli 65 vuotta aikaansa edellä. Ja Esteri kuoli vuonna 1957. Että hän on tällainen ihana henkilö, josta minä mielelläni kerron. Ja se, että myöskin kemijärviläiset isännät luottivat nuoreen naiseen, niin onhan se aplodin arvoinen. Kyllä, olipa hieno tarina. No sinä siis toimitat tätä Naisten ääni -verkkojulkaisua. Voitko vähän kertoa, minkälaisia tehtäviä sinulla on? Et miten se toimii tämä systeemi siellä? No ennen kuin vastaan tuohon kysymykseen, niin mulla on vielä toinenkin tämmöinen lempinainen. Ja en kerro näistä isoista naisasialiikkeen naisista, vaan Suomen ensimmäinen hitsaaja mestari on sellainen henkilö kuin Mia Ahlgren.
Ja hän on syntynyt 1973 ja hän on Lempäälässä. Hänellä on siellä yritys, että te löydätte hänen yrityksensä nimen. Ja hän on ensimmäinen hitsaaja, mestari, nainen. Ja hän itse on kertonut, Leeni Tiirakari, edesmennyt Leeni Tiirakari, on kirjoittanut hänestä tämän elämänkerran. Ja hän itse pitää, että hitsaajan työ naiselle aina on töitä, se on sisätyötä ja se on siistiä työtä. Ja käsittääkseni aika kivasti palkattuakin, että tämä Mia Ahlgren on yksi tämmöinen lempihahmo myöskin. Ja hän vielä lähetti aivan uuden kuvan itsestään. Näette sitten tämän Mian kuvan siellä hänen pienoiselämän kerrassansa. Ja hänellä on tietysti hitsaajan kypärä päässä ja se, mikä se nyt on se liekki, nyt en löydä oikeaa sanaa. Mutta tuota, varsinainen kysymys, minkä minulle esitit, niin niin jokainen periaatteessa voi kirjoittaa tällaisen pienoiselämän kerran, ja sehän menee siihen tietokantaan. Ja sitten minä luen aina joka sunnuntai, että onko sinne tullut uusi pienoiselämän kerta. Ja minä tietysti se menee sinne editointitilaan, ja minä katson, että onko kaikki ok. Onko kirjoittaja antanut tarpeeksi tietoa itsestänsä? Ja millainen henkilö on kyseessä? Jos on joku tällainen julkisuuden henkilö, niin pitää olla hyvin tarkka, että häneltä on kysytty lupa. Hän on hyväksynyt sen kirjoituksen ja kaikki tekijänoikeudet pitää olla kunnossa. Ja sitten jos on kirjoittajan tiedot on ok, ja sitten mä luen sen tekstin, ja hyvin harvoin tulee korjattavaa. Se, mikä siellä on tai eniten virheitä, ne on vuosiluvut ja nimet. Vuosiluvussa on helppo tehdä virhe, me tiedämme sen kaikki. Ja nämä yleensä silmäilen, että voisiko se pitää paikkansa. Sitten tietysti, jos puhutaan tunnetuista tapahtumista, niin senhän voi hyvin äkkiä tarkistaa, että oliko se silloin todella sinä ja sinä vuonna. Ja sitten, jos on valokuva ok, ja siinä on sitten, kuka sen valokuvan on ottanut, ja siinä on sitten pieni teksti siitä sisällöstä, niin sitten mä julkaisen. Ja ilmoitan sitten meidän sähköpostin kautta, että nyt se juttu on julkaistu, onko se ok. Ja tämä on se työ, mutta suurin osa aika menee, kun ihmiset lähettää näitä pienoiselämän kertoja. Jos ne on lyhyitä, niin nehän lukee nopeasti, mutta siellä voi olla 50 sivuakin, niin se vaatii jo vähän niin aikaa. Ja sitten se työ, jota ei kukaan usko, mikä vie eniten aikaa, on, että mä poistan sieltä tyhjää tilaa. Sinne sitä enteriä ei saa yhtään kertaa painaa liikaa. Se on se, johon menee eniten aikaa. Tällaisia pikkuvirheitä. Mutta toisaalta, ja sitten kun on julkaistu, niin meillähän on Naisten äänellä myöskin oma Facebook-sivusto. Samoin Suomalaisella Naisliitolla, ja aina silloin tällöin niitä julkaistaan myöskin Facebookissa. Otetaan aina sellainen henkilö, joka on esimerkiksi ajankohtainen, tai sitten, että meillä on siihen kuvaan useamman kerran saa sitä julkaista, koska on museoista tulee esimerkiksi valokuvaa, josta maksetaan maksu, niin sitä saa käyttää vain kerran. Meidän pitää olla hyvin tarkkana tässä näiden tekijän oikeuksien kanssa. Nämä kaikki elämäkerrat myös tallentuvat Suomalaisen kirjallisuuden seuran arkistoon, mikä on hyvä tietää. Eli ne ovat sitten säilyvää kansanperinnettä ja kansantietoutta täältä vähän vähemmän tunnetulta alueelta. Kun sanoit, että olet kirjoittanut yli 53 elämäkertaa itse, niin mitkä asiat tai henkilöt sinua ovat sitten sytyttäneet? Millä perusteella tartut jonkun tarinaan?
No niitähän on paljon, ehdokkaita on hyvin paljon. Ja koska en asu Etelä-Suomessa, vaan asun Pohjois-Suomessa, niin minua tietysti pohjoissuomalaisena kiinnostaa ne pohjoiset naiset. Ja ne on ne, se suurin osa porukkaa, mistä mä olen kirjoittanut. Siellä on taiteilijoita, kirjailijoita, ihan tavallisia naisia. Ja sitten jos tässä saan ottaa esille yhden, joka minua erityisesti kiinnosti, on sellainen henkilö kuin Tyyne Martikainen. Hän on syntynyt 1931 ja käsittääkseni hän elää vielä, hän asuu täällä Espoossa. Ja miksi Tyyne Martikainen on mielenkiintoinen henkilö, niin hän on se henkilö, joka otti tai toi julkisuuteen Suomessa partisaanien hyökkäysten uhrit. Ja tämä, meillähän oli oikeastaan tämmöinen pieni häpeätahra. Tämä oli tietysti toisen maailmansodan aikana, kun meillä oli talvisota, jatkosota ja Lapin sota, niin itärajalle jätettiin ihan tarkoituksella ihmisiä asumaan. Naisia, lapsia, vanhuksia, miehethän olivat sodassa. Ja heitä ei evakuoitu. Sallahan on yksi kuuluisa näistä pitäjistä. Ja nähtävästi tarkoituksena oli, että he ilmoittavat sitten, koska venäläisiä partisaaneja tulee rajan yli. Ja Tyyne Martikainen oli se henkilö, joka alkoi kirjoittaa näistä ihmisistä. Ja ensimmäinen kirja, minkä hän julkaisi, oli 1995, koska hänellä oli aika vaativa työ. Hän on sosiaalineuvos ja kirjoittanut paljon tietokirjoja, niin hänellä ei ollut aikaa tutkia näitä tapahtumia. Niin hän sitten jäi eläkkeelle ja siitä alkoi sitten tämä kirjoitusvimma. Ja meillä on hyvin vähän puhuttu näistä partisaanien uhreista. Niitähän, se oli semmoista salattua tietoa. Hehän eivät saaneet mitään korvauksia, kunnes Tyyne Martikainen muutaman henkilön kanssa perusti yhdistyksen partisaani sodan siviiliuhrien puolesta olevan yhdistyksen vuonna 1999. Ja he vaativat, tekivät hirveästi töitä. Ja he vaativat, että näille ihmisille, näille uhrien omaisille, niin heille on myönnettävä jonkunnäköinen korvaus, koska esimerkiksi evakkoon lähtiöillehän on meillä myöskin myönnetty korvaus, mutta ei partisaanien uhrien omaisille. Joten Tyyne Martikaista saamme kiittää siitä, että me tiedämme, että itärajalla jätettiin tavallisia ihmisiä, ihmiskilviksi, tällaista Tyyne Martikainen käyttää tämmöistä sanaa. Hän on kirjoittanut, hänestä löytyy Yle Areenasta haastatteluja. Ja hän on sellainen ihminen, josta minä kiinnostuin ja ne tarinat ovat todella järkyttäviä. Jos puhutaan kuinka monta oli näitä uhria, niin puhutaan noin 150 ihmisestä, jotka menettivät henkensä venäläisten partisaanien takia. Tämä on sodan aikana. Nythän meillä on lähellä, sotaa hyvinkin lähellä ja me seuraamme joka päivä uutisista. Niin miettikään joskus niitä uhria. Me näemme hyvin useasti näitä uhria. Ja he ovat tärkeässä roolissa ja meidän täytyy aina muistaa näitä uhreja myöskin. Kyllä, oli todella koskettava tarina. Mikä on tämän Naisten ääni -verkkojulkaisun merkitys sinun mielestäsi? Nyt on tehty monta vuotta työtä ja on tosiaan 1095 naisen elämän tarinaa nyt siellä verkkosivulla plus SKS:n arkistossa. Miksi ne ovat tärkeitä?
No jos me puhumme tasa-arvosta, niin jos meillä on meidän eversteistä ja meidän sotilaista pilvinpimein kirjallisuutta, niin kyllä meillä pitää sitten olla myöskin niistä henkilöistä, jotka ovat olleet siellä sodassa mukana, puolustaneet omalta osaltaan omaisuuttaan ja kotiaan. Ja sitten jokaisella työpaikalla on miehiä ja naisia, ja näiden naisten tarinat esimerkiksi miehisiltä aloilta, niin onhan ne kiva, että ne jää meille johonkin talteen. Jos ne nyt suullisena perintönä kulkee, niin kyllä ne voi sen pari sukupolvia, 2-3 sukupolvea, mutta jos ajattelemme kymmeniä vuosia, vaikka 100-200 vuotta eteenpäin, niin tavallisten naisten tarinat, niin niitä ei löydy historian kirjoista. Mutta ne löytyy sieltä naisten äänestä ja jossain pilvessä kai ne leijailee silloin 100 vuodenkin päästä. Ovatko kaikki kirjoittajat olleet naisia? Ei suinkaan. Kyllähän on, jos nyt pitäisi muistaa, muun muassa piispatar Leinonen, niin hänen poikansa Kullervo Leinonen, hän oli Oulun piispa tämä Leinonen, niin Kullervo Leinonen kertoi piispattaresta äidistään. Ja sekin on hyvin mielenkiintoinen, koska Leinonen oli erittäin pidetty kirkkoherra tuolla Ylitorniolla, ja sitten heillä oli iso perhe, ja sitten he kertovat, minkälaista oli olla pienellä paikkakunnalla, ja kun oli kirkkoherra on kuitenkin aika näkyvä henkilö, mutta mitä se kirkkoherran rouva teki, niin siitä on sitten hänen poikansa kirjoittanut, ja sitten kun piispattaren roolikin on oma juttunsa, niin hyvin useasti kerrotaan sitten, mitä piispa teki, mutta harvoin mitä piispatar teki. Molemmat tarinat yhtä tärkeitä. Kyllä. Entä sitten ihan tavalliset naiset kertovat tavallisista äideistään tai mummoistaan? Onko semmoisia paljon? On. Varmaan suurin osa on sellaisia. Että monet sanoo, että se jää sitten lasten lapsille se tarina, että siellä se on sitten löydettävissä. Ja sitten sitä voi eteenpäin sitten jakaa sitä tarinaa, niin sehän on paljon tehokkaampi keino kuin se suullisesti kerrottaisiin. Kyllä on ihan tavallisista ihmistä tavalliset ihmiset kirjoittaneet. Eli naisten äänen kautta me voimme siis seurata naisen historiaa Suomessa ihan sieltä kaukaisilta vuosikymmeniltä. Varmasti ihan vuosisadan alusta, onko vuosisadan toiselle puolelle, 1800-luvun puolelle, myöskin ulottuneet jonkun juuret? On. Meillä on muutama 1600-luvulta ja 1800-luvulta. Että siellä on semmoinen oma lokero näille vanhemmille tarinoille. Että emme ole raskineet niitä sitten pistää sinne roskakoriin, vaan ne on julkaistu. Ja sitten, jos vielä voisin mainita sen, niin Kaari Utrion tiedätte varmasti, ja hänhän on kustantaja, kirjailija, kulttuurihenkilö, niin hänen toimittamastaan kirjasta Tiennäyttäjät, niin me olemme saaneet luvan kopioida näitä pienoiselämäkertoja, ja niitä on siinä vajaa 70. Ja siellä on sitten henkilöitä, jotka ovat työelämässä vielä mukana, eivätkä ole edes iäkkäitä. Ja sitten nämä ovat juuri näitä tiennäyttäjiä, henkilöitä, jotka olivat jossakin ammatissa tai tehtävänä ensimmäisenä Suomessa. Muun muassa muurarista löytyy ja ihan tavallisista. Ja olutpanimo minua kiinnosti erityisesti, nimittäin Olvin johtohenkilöihin kuuluva henkilö tänäkin päivänä, niin hän oli tämmöinen harvinainen panimomestari, nainen. Nämä ovat kivoja juttuja. Sieltä löytyy varmasti vaikka mitä. Tässähän herää ihan mielenkiinto entistä enemmän.
Muuten naisten ääni löytyy siis tämä verkosta. Se on naistenaani.fi ja siellä on loputon aareaitta. Naisten ääni on myöskin myöntänyt pari kunniakirjaa. Voitko vielä mainita nämä, ketkä ne saivat? Kyllä, tämä raahelainen Kirsti Vähäkangas, niin hänet palkittiin nyt äskettäin Vaasassa juuri siitä syystä, että hän on kirjoittanut yli 100 raahelaisten naisten pienoiselämän kertaa. Ja sitten palkitsimme myöskin kirjailija Kaari Utrion, koska hän on ensinnäkin naisten äänen suojelija. Ja sitten, että me saimme luvan hänen kustantamastaan teoksesta kopioida nämä pienoiselämän kerrat. Niin kaksi henkilöä olemme palkinneet tähän asti. Ja jos tulee lisää tällaisia hyviä henkilöitä, jotka kirjoittaa ihan valtavan paljon, niin ilman muuta me palkitsemme myöskin tällaiset henkilöt tulevaisuudessa. Ja muistetaan, että naisten äänen elämäkerta keruu jatkuu yhä, siis se on jatkuvaa. Ja miten vielä lopuksi, Raili Ilola, miten rohkaisisit uusia kirjoittajia ryhtymään toimeen? Kuten jo tuossa alussa sanoin, niin jokainen voi kirjoittaa tällaisen pienoiselämän kerran, mutta sitten pitää tietysti muistaa, että se on julkaisu ja se pitää täyttää määrätynlaiset ehdot. Tekijänoikeudet pitää ottaa huomioon, se pitää olla hyvää yleiskieltä, ketään ei saa loukata ja niin edespäin. Jokainen pystyy tähän, jos haluaa. Ei se ole mitään erikoisempaa rakettitiedot. Tiedettä. Ja siinä samalla tutustuu Suomen historiaan, omaan isoäitiin tai vaimonsa historiaan. Ja tuleehan siitä hyvä mielikin, kun saa julkaistua jonkun kivan tarinan. Kiitos Raili Ilola tästä keskustelutuokiosta. Kiitoksia teille. Kiitos.